Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. No, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, että me juodaan myös liian nopeasti. Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Ei. Seppo Taalasmaa. Sulla oli tää erikoisjuoma. Ai niin, just hyvä, kiitos. Ja. Olli Hokkanen. Seppo Taalasmaa. Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista. Saakeli! Kuohuviini. Mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Hep! Otetaan kuitenkin. Siinä. Ai niin, just hyvä, kiitos. Ja. Ai niin, just hyvä, kiitos. Ja. Ai niin, just hyvä, kiitos. Ja. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Ei pysty juomaan.